Sitä on valvottu kohta koko yö ja en kokeilin tuossa unta tuossa sohvalle. Enpä mä saanut. En saanut. Nyt täytin tuossa ajankulussa tiskikoneen ja laitoin sen pyörimään. Tosiaankin uhalla. Laitoin ja sitten hetken se kahvinkeitto muuten jäi vahvaa ja pitääpä laittaa muuten kahvitippuhan ja tämän vuorokauden ensimmäistä kahvit tippumaan. Ja Patlepistiä mä oon tässä kuunnellut tässä yön aikana. Mulla on tämä kolmanneksi uusi levy menossa. Ja tässä on niin 1, 2, 3. Nyt ensimmäinen levy, niin kolmanneksi uusi, niin kuin tämä biisi. King of the Day, semmoinen biisi. Kannattaa kuunnella. Ja mulla on semmoinen soittolista, mikä on julkinen, kuin Patlepist at Noura Louhimo. Semmoinen Spotifyssa, niin saa seurata ja tykätä. Siellä on Nouran solotuotantoa ja sitten on Patlepistin ensimmäinen, toinen ja kolmas uusin albumi. Kannattaa käydä katsomassa. Ja Patlepistin keikolla mä tänä vuonna käyn mahdollisimman monella. Missä vain on lähellä ja vähän kauempanakin voin kyllä lähteä, jos on rahatilan antaa myöten. Ja mä oon viimeisen päälle asetta kovempi Patlepist ja Noura Louhimo -fani. Niin uusi katsojille seuraajat tiedoksi, niin mulla on Toyota Corolla 91 sedani, eikö niinku sedani, kun tommonen hatchback, niin kyllä kummassa etuovissa lukee Patle ja takaovissa lukee Beast, niin kummallakin puolella. Ja etulasiin tulee varmaankin tässä kesän aikana Patlepistin logo tai se kirjainlogo. Ja sitten nokkapeltiin pitäisi tämänhetkisen suunnitelman mukaan tulla semmoinen joko Circus of Doomin kansi, tai sitten tulee bändikuva, missä on kaikki bändin jäsenet. Niin se ehkä tulee konepeltiin. Tämä aika näyttää, mikä menee. Tuleekin siihen. Ja mä sitten suunnittelen tässä pikkuhiljaa ja Patlepisti tatuointi pitäisi tulla. Ravaisa tuohon noin. Ja Patlepisti se omalla logolla tai sillä tekstilogolla pitäisi tulla, että se olisi vähän hyvin. Ja liittyy siihen Patlepistiin. Ja ei yhtään sitten toista kolmanteen asiaan se, että ei varmaan yhtä huomaa, että mä tykkään Toyotasta ja Corolla. Mun vanhemmat on tämän prodeerannu, joka oli tämmönen suurenlippainen lippis oli ylimääräisenä ja oli vapaana, niin mä parasin tämän ja sanoin, mikä tähän lippaan ja tähän sivulle tulee. Niin prodeerattiin äiti, niin prodeeras. Ja olo on tosi virkiä. Virillisyystaso on korkea, vaikka mä oon ottanut ennen 7 iltalääkkeen. Mutta se tuli siinä, että mä nukahin 10 aikana. Ja mä heräsin yhdet. Eihän sinne unta enää mitään saanut. Mä vain heräsin. Heräsin vaan. Mutta ei siitä voinut mitään muuta kuin nousta ylös ja avata koneen ja yritin äänikirjaa tässä kuunnella semmonen kuin Supervoiman ja ADHD. Sitten on koittanut tätä musiikkia kuunnella, että väsyttää silloin ja sitten on ollut vähän hiljaisuus ja sätännyt muutamalle ystävälle, mikä oli silloin alkuyöstä hereillä. Mutta sitten hekin meni nukkumaan, niin tässä vähän nyt katsoin tuossa sohvalla, makoilin ja katsoin
YouTubesta, ei niinku tubesta, eikä tuosta Facebookista niinku oma video, niin pyörittää alas niin niitä videoita, tummisen videoita. Jo ei ole päästänyt silloinkaan ja niin hiljaisuudessa ollaan, mutta ei, ei unta sitä ollenkaan. Niin se varmaan kello on, mutta itse asiassa nyt 4.02, että nyt olisi aamukahvin aika. Mikä aamukahvin keittoon? Vaataan sen jälkeen. No niin, nyt kahvi kirjoita tippuu ja pesukone käy tuossa ja kahvi tippuu, se on yksi, kun se tippuu, no. Sitten tää kahvia, kofeinia, ärhoinen. Kofeinia. Kofeinia, lisää kofeinia. 17 päivitetäänpä. 31 katselukerta mun viimeisellä videolla. Tämä tulee taas uusi tänään. Se tulee ihan kohta. Että kun on mukava täällä valvoa. Voi vitsi. Oikeasti mä tykkään valvoa. Tämä on viimeinen yö, että mä valvoa. Vaikka mä tykkään tosi kovaa valvoa, niin se ei kuitenkin ole paljon hyvää, jos valvoa oikein monta yötä. Vähän tuossa viime vuonna tuota tein sen valvomisennyksen, että valvoin 5 päivää. 100 tuntia ja 5 tuntia vielä päälle varmuudeksi. 100 tuntia mä valvoin. Mulla on kuvia eri tuota vaiheista ja viimeisin kuva on, kun mulla oli 99 tuntia tuota plakkarissa ja toista tuntia mä vielä valvoin, kun mä en ole varma, että olinko mä 100 tuntia. Silloin mä valvoin vielä 1.5 tuntia tuota yli, niin sitten tuota mä aamulla, mä en ole kuusen yli 12 tuntia, kun ei tiedä paukkuu. Ja se sitten siinä tuota kävi sitten niin, että vähän tämä rinta kipiäksi tämä näin, niin mä että menin sairaalaan ja oli yli viikon tuolla sairaalassa ja haimatolehus ja vissiin se ei oikein, haima ei tykännyt sitä mun valvomisesta ja niin siellä mä nukuin, joksa se yli viikon tuota koko ajan mä nukuin. Mutta tuota oli vähän tuota semmonen, että tuota lääkärit vähän ihmetteli ja mä kauhisteli sitä, että noita mä oon 100 tuntia valvoa. Mutta niin tuli valvottu. Sehän se maailman ennätys on se 11 päivää, eli kuinka se on niin kuin, montako sata tuntia se nyt on. Mutta se on vielä tuota toteuttamatta, mä rikkoisin sen, mutta se on vähän riskiä siinä tosi suuri riski. Mulla on nämä perussairaudet ja sydämessä on vähän pikaa ja haimakaan ei ole täysin toipunut siitä tuota viimeisen kerrasta, niin mulla se on aika kova riski. Mutta elämässä täytyy ottaa riski. Ja oikeasti. Silloin kun tekee riskejä, tekee tämmöisiä juttuja, niin tuntee elävänsä jokaisen hetken täysin. Elää niin kuin, tuota 110 lasissa. Ei pelkästään satanelasissa, vaan niinku tuota satanelasissa. Silloin tuntee elämänsä. Tekee tietysti juttuja, missä ei ole mitään järkiä, eikä mitään älyä tai mitään. Tekee vain tietysti, mikä tekee sut onnelliseksi. Silloin vaan oikeasti tuntee elämänsä täysillä. Ihan siinä hetkessä. Silloin sun elämisen arvosta. Vaihdetaan kahvi. No nyt on haettu kahvi. Sekoitaan sokereita. Kello on kohta vartti yli 4. Ja mä juon kahvi. Mä en tiedä mikä on, mulla on kipiä tuo. Mä yön aikana perhonen, kun menee kinttuja. Perhonen! Sitten vähän katsoa mitä tekee. Niin. Kuulisin tuossa joku, mikä Finni tai mikä oli, kun Fapatti oli. Siellä nyt se on
Tuota tuli nestettä sun muuta, mutta nyt se on niin pirun kipiä tuo. Ei sama. Nyt se saa parantaa. Jos paranee. Vähän liian hyvän kuunnen lusikka kahvilusikas. Iso kuppi, iso lusikka. Eikö näin oo? Yhä mennyt Battlebeastin musiikin kuuntelemaan. Battlebeastin siivillä niin sanotusti. Kings of the Light. Uusin albumi ja toinen raita. Kings of the Light. Se on niinku Battlebeastin parhautta. Yksi niistä monista hyvistä biisistä, niin se on parhautta. Kannattaa kuunnella. Sinne meni ensimmäinen kuppi. Saa kofeiinia. Ja joo. Tää oli tällainen video. Nähdään ensi videolla. Mä oon pian kuuntelemaan musiikkia.